Jörgen. Ei tuu Görgen. Tää on koira. Spike down B. Where the hell? One enemy remaining. Spike on down. Long. They're outshot, outfought. Aika hyvät gold triplas moket. Fine, I admit it. That was nice. Mitä tää tärisee tää? Lepipel pipel kipel. Vittu tärisee. Tässä yksi äijä tärisi tästä ihan vitosti. Aa, mulla ei tapahtu. Mä saan joku kohtauksen. Joo. Ai tossa on koira. Joo, mä näen sen koiran. Semmonen söpö kortsuli. Ei vittu, mä en saanut ostettua vaikka. Näin ne. Hienosti. Miks mä en ostanut? Mulla on ghosti vaan. Spike down, mid. Ei perset, tulikin toi yks pös. Mun suoritettiin käänteinen CPR. Vaimee. Keu questi oma. Ok, Kerttu. Koros meni. Missä se on? Juoksi tuot takaa. Se varmaan tulee tänne. Täällä se on. I was right. Napas se. Mä yritän. Anna mennä. Oho, mitä sä teet? En mä tiiä! Mitä vittuu, miksi se tappoi mut? Kukaan ei nähny. Ei hätää. Haluatko joku Marsali? Tässä on Marsal. Hei, kiitos. Mulla on Marsal. Pelipopper, pelipopper. Onneksi vissiin vaan sinä näytti. Joo, ei. Mä voin ostaa jollekin. Rekord. Rekordasitko se? Valitettavasti, mut mä en ehkä näytä tätä sulle. Ok, laita se YouTubeen. It was so embarrassing. I have been doing a lot of embarrassing stuff. Alla. Wait a minute, rekordaatteko tätä koko paskaa? Joo. Jep. Eli kaikki nämä meidän jutut on jossain tallennettu. Joo. Vittu. En mä koko aikaa. Mä oon pelis. Täällä on. Ei perse, siinä olikin. Mä luulin, että toi turretti oli joku tyyppi. Siinä osaa kesin. Näin siippaa sellaisen niinku. Täällä alla, hellissä. En osaa vaan. Toi killjoy. Hili. Ootsä varma? Okei, okay. Mä sinne. One enemy remaining. Mä toivon. No. Se oli molemmat, mä en tiedä, se oli molemmat. Rage, plug me into the tunes, yeah, I know you got the good stuff. Ei, ehkä mä en osta Steam Beaconia, mä ostan vaan ton toisen. Mulla on ulti sitten. Mä smokeen taas ton midin. B. 104 feidiä.
Mitä vittu sun lintu teki? Spike planted. Fadeilla on vitu vähelti, eli sitä on hiilattu. Sake toi ylhäällä, sake ylhäällä, sake ylhäällä. Ei kukaan kato oikein se suuntaan. Ai se oli kuoli ylhäällä. Sä et defusa. Jep. Remember, will it hurt? Ei. Wow. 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 Bonjour. Mitä tapahtuu? Ei mitään. Smoke's down. Ei kuulosta siltä, että olisi B. Joo, piti joo. Ah, vittu. Tuli vitu nopea. Voi vittu, tossa meni. You should run. 5-2 killjoy. Mitä vittua? Mulla on vitun huono spray control. Spike planted. Last player standing. Lataa. Never mind. Centered. Kyllä se oli selkä muhun päin, kun se näki, että mä olin tulossa sieltä. Mulla taitaa olla ihan full save. Joo, mä ostan vaan noi light shieldit. Mut muuten mäkin kyllä save vaan. Because I am poor as fuck. Mulla onkin luulti. Mä en tiedä hyödyks mä sillä mitään, kun mulla on shorti. Launching smoke. Okei, no A. Taas. Jep. Mä tulee sinne joka kerta, kun ne onnistuu. Ne myös tietää, missä mä oon. No hyvä, et sä jäät sinne. No kun mä olin Mark, niin se olisi ollut ihan sama, mihin mä meen. Spike planted. Ah, kuka se on? Open up the sky! Deep fries! Molly! Voi lähettää koiruun tänne alas. On siellä hellis. Molly Phantom. Missä sä oot? Tuolla mä tän. Joo, mä tän. Hellin luona. Ei toi Stina kiinnosta. Ois ollu aseita. Aa joo. Ai niin hetki, mun on pitänyt... Miten sä lähit tekee? Tanssi tekee jotain voita tanssia siellä. Mä lähit tekee sitä kunniakierrosta jonnekin. Mä oon pyöristeli tuolla. Maailmoissani. Joo. Mä oon ohjelma, että mullahan on toi vittu daily task, jos mun pitää tappaa muiden aseita, eli enemy guns, use enemy guns, tai jotain tällaista. Ai sun pitää ottaa enemy aseja ja tappaa silläkään. Joo. Tuunkin muistaa tekee tätä. Aha. Taitaa tulla taas A tai midi. No midis ne ainakin heitteli tossa smokeja, mihin sattuu. Ainakin siellä juoksentelee vitusti jengi. Niin juoksentelee. Okei, A. Yep. Spike down mid. Mä menen sinne alle sieltä. Mutkan kautta. Meil on spike. Catwalkista. Joo, katu. Nyt oot meidän takaa. Spike spotted mid. Satua. Pitäkää vaan kulmanne. Tässä on minuutti aikaa. Voidaan pelata tää vähän kärsivällisesti. No, ei sitten reissi.
Rusu takaa. No. Tuli joka suunnasta. Enemy down. Ei vittu, mä en saanut sitä. Harmin paikka. No, pitää kahdessa suunnassa samaan aikaan. Se oli tosi pitkä, toi kun sä katsoit tuolta midistä noin pitkään. Haluatko sä kekoa opin? Mä ostaa sulle opin. Mä en kyllä riitä ratsia kekyt mihinkään. Mä Marshall. Pro. Se on vähän niinku oppi. On vaan parempi kuin oppi. Launching smoke. Paasko se on? Itse. Mä olen ihan turhaa tänne smokeet, kun ei ikin tuu tänne. Midi. Gotcha. En osu musta. You should run. 120 HG. Voisi miten osu siihen kerran. No sitten. Mä tein sen 40 sen jätti, sen jätin lähes ikävä heltti. Mä en ois nähny sakee. Mä tapoin sakee. Se jätti, mä tein 40. Planted. Oli se toi jetti. No se aina kävi tossa. Eikö mä saa sit assistia, miten vaan 40 damagea? Vasemmalla joku. Hyvä yritys. Mene pöllöpallo. Mä tuun tonne A-alle. Nyt mä vaan menen tonne B-lle. Kun mä tuun tonne A-alle. Varmaan. Millä sitä nyt sitten? Yksin alla. Ja no B-lle. A on ihan vitu hiljainen. No B. Mä arvasin, et näin käy. Miksi? Spike maassa. Fade, siellä on Fade 40. Siellä oli Spike, missä varmaan lähtee nyt siitä. Oi, se oli siellä. Sä näit se. Aika monen timing. Hyvä. Älä jää siellä, Rusu. Saat sulle suojaa. Lataa, niinku tee jotain. 30 seconds left. Sä liikut, sä et tehnyt niinku oikeesti niinku mitään. Ota mieluummin se ase. Okei, ota joku niistä aseista. Vaiha asettaa. Last player standing. Ultta elää hunttaa sitä. Mä ajattelin, että se meni suoraan alle. Se oli vasemmalla. Se meni B-llä. Väärä, saitti se meni B-llä. Varmaankin, veikkaa se. Joo. Meni juoksi. Meni. Ei, oi vittu, mikä aimi. Ota se pommi. Ai niin, oho. Mitä sä teet? Mä unohdin. Hyvä. Spike's dead. You're welcome.
No nyt kun ne feilas ton B, niin me lähden taas alle, niin ne tulee varmaan alle. Ai vittu, mulla ei oo aseita. Ruusu ostaa mulle. Mä voin ostaa. Thanks. Oho, mä lähdin vengas takasin. Launching smoke. Molly. Someone's mid. Enemy spotted mid. Come on, let's go. Stim beacon down. Nightmare's over. What is that saying there? Going up. On vasemmalta on Stina. Ei päässä on siellä jumissa. Mulla ei ole molli. 30 seconds left. Se oli siellä oikein. Pasko. Oliko se spike? Joo. 10 seconds left. Vittua, vittu mitä spray. Ihan vitun nolla, älkää kattoko. Mä toin jo. Mä en taas sen aalle. Mä voinkin koostaa, jos sä haluut. Nää. Sun säästyy vähän rahaa, no okei sit. Tiedän nyt 15 tonne, kun mä ehdotan kaikki. You should run. Spike planted. Hyvä. Vittu. You will not kill my ally. Tädit teinettiin. Lol race. Last player standing. Siinä on Vandal. Hyvä yritys. One enemy remaining. Last round in the half. Spend those creds before we lose them. I need a drop. Flurry. I'm gonna get the oppi poppi and smoke. Yep. Ascok. Kok. Yeah. Launching smoke. Amidi. Joo. Ai saatana. Next.
Last player standing. Mitä? Mistä? Häh? Häh? Kuulee, että joku rikkoi ikkuna ja sit se... Mitä vittua? Olet, että se oli vitu paljon kauan. No juksu. Switching sides. No. No ei se ole, ei mees meni huonosti. Me ollaan tasoissa. Vähän heikosti menee, mutta... Vähän saa ostettua Stimmiä. Mä voin smokea ton. Ja periaatteessa ton. Sit me voidaan juosta. Se reissi on noin takana. Smoke. Ei vittu mu hiiri jämmäs. Last player standing. One enemy remaining. Anna silti aika keke. Ehkä. On tullut toi siisti puukko. Mm. Toi ilmanen puukko. Sai ilmaiseksi, jos maksaa 70. Ilmanen puukko, jos maksaa. The great deal. Heavens. Ei, mitkä reaktiot? Toi paistaa makkara. We know what we're doing. Trust each other and we'll be fine. Mä kuolen midin. Meillä save round. Joo. Ok. Minä otan klassikin. Smoke's down. Multiple enemies mid. Mulla on 3 HP. Mä en pysy hiilaan. Jet hiilaan. Sä olit vaan... No... Tehä se sun seinä. Ei mä oo seinä. Joku fucking... Blindaa. Blindasi homman. Mä teen sen nurkan takaa. Joko. Lähtekää biel. Tää tullaan joku... Vittu, miksi mä tein noin? Mun sun 2 tyyppiä. Siinä on ghosti. 3. Mä oon venaan, jos joku tulee tähän. Saa, tapettu. 10 seconds left. Toinen tulee midist. Midist. Sieltä, just tästä. Ah, okei. Okay. Mä en edes kuullut tätä. En mäkään.
Mä kuulin vaan ministeriössä chatti. Remember to talk to each other out there. If we communicate, we win. Oh, ei, mä en halua. Kuka haluaa? Onko me vaihtoisia? Joo, anna mulle vaikka. Heitä vaan maahan. Heitä vaan jonnekin, ei tarvi mua. Mä annan ottaa itse sen siitä. Oot varma. Toivon mukaan. Mulla on kuin kaksi mokea, mä voin vetää tuon. Smoke's down. Enemy A. Hulk out. Bomb buddy out. Jaa. Just. Mä blanda. Mikä se on? Kymmenen sekkaa seuraavaan blindiin. Midis tulee joku tyyppi. Voi vittu, voi mä käännän sitä. Alkaa 40 sekuntia seuraavaan blindiin. Meillä on 44 sekuntia, ei vittu aikaa. Kanomassa tuntuu, että meidän on pakko vaan lähteä vittu tuolla. Tässä saattaa olla joku, ei joku. Lähetäänkö vittu seivaa, vittu saatana? Vittu nolo. No joo, kyllä vähän nolo. Seivaissa on retedissä. Jep. Mä lähden tonne B:lle. Varmaan ehkä kuitenkaan päättää. 10 seconds left. Vittu, sä olit, Jette oli tää. Spike down B. No se on kova save. Se on Jetti. Se tulee. Mulla on ulti. Stormataanko ne B:lle? Mulla on stimmi. On tuolla. Noin, stimmastut. Mulla ei pitää kyllä smokea. No mä juoksin vaan niinku teidän olisi pitänyt tehdä. Sit vaan on jostakin single nää paskat välissä. One enemy remaining. Sä hokkasit Jussi, en mä en nähnyt sitä edes. Se olis varmaan tappanut mut silti. Ah vittu, mä kuolin tohon. Tapa 9 damagea tuon faden. Joku oli siis hyvin sitä hitannut. Joo, se fade oli aika vähis. Tääks sama plääni? Mä stimmaan tää heti. Launching smoke. Stim beacon down. Hulk out. Aha. Mitä ei tule pyydessä vastaan? Kiitän killjoy. Here.
Alkaa nyt teistä teleportta, että ensin vaikka syvällä vituskaan teleporttaa. No komea vaikeutuu. Se kiiltohi tulee tuolta. Joo, mä... Niin, tässä vaan on. Mitä vittua? Ai mitä helvettiä? Tupla hoppas, mut vaati kaks hoppisottia body. Nice. Come on, come on, come on! Ei. Ei riitä. Okei. Oh no. Mennään, vaihdetaanko me alle? Together! Mulla on full save nähtävästi pää, koska mä ehtinyt edes ostaa mitään. Kyllä kierre flame on. Jep. Jep. No nää ketään minimapista nyt. Onks ne Heavenissä? Mä katso koira. Onks ne Heavenissä? Okei, mä ultaan sen. No voi vittu. Mua ammutti takaa tulee. Vittu. Se ampu mua liikkeestä päähän taas. Se tuli takaa ihan vitun nopeasti. Mä yritin katsoa vaan minimapista, mihin mä ulttaan. En päähtänyt ulttaa edes. Meillä onhan vitusti rahaa. Toi vaan käveli. Oh, mä voitin toi vaikka se loppi. Spike down A. Mä tiedän. Ylhäällä oli ainakin kaksi. Jetti ja omeni, mut jetti ei näy enää. Get out of my way. Why planted? Mä en pysty sori kautta sen, mä oon kumpi. Ei kun muuten Heavenist tulee joku. One enemy remaining. Nice. Toinen Heavenist. 40. Mä oon kolme headshottia, mutta sit mä oon asunut kertaa katoa. Match point. I'll teach them to respect their elders. Mennäis me vielä A vai mennäis B? Mennään B. B. Smoke's down. Stim beacon here. Hyvä ruusu. Should run. 44 HP. Oi hila. You will not kill my ally. Get out of here. Oh, voi vittu.
Mitä vittua? Vittu, mitä perseeseen mä ammun.